Tekoälyilmiöltä ei ole voinut viime aikoina välttyä. Se on tullut mediassa esille, se on tullut ihmisten puheissa, työpaikoilla, kaikessa, mutta mikä se tekoäly oikein on? Millainen teknologia on tekoäly? Tämä ei ole mitenkään niin kuin helppo kysymys tietenkään, että tekoälyähän on yritetty käsitteenä määritellä pitkään ja se ei ole sinällään niin kuin mitenkään uusi sana. Sitä niin kuin periaatteessa yksinkertaisimmilla on käytetty jos hyvin varhaisestakin ohjelmoidusta teknologiasta lähtien, että se on jotakin niin kuin tämmöistä niin kuin teknologista älyä, mutta aika semmoinen määritelmä, mistä mä tykkään, on se, että se tarkoittaa tämmöistä niin kuin tietokoneen kyvykkyyttä käyttää jotakin tämmöisiä niin kuin ihmisen älyyn liittyviä taitoja, niin kuin vaikkapa päättelyä tai suunnittelua tai oppimista. Eli siis, että tietokone kykenee tekemään jotain, mitä periaatteessa ihminen kans kykenee hyvin eri tavalla tietysti, mutta sitten niin kuin joku vaikkapa median tuotanto tai esineiden tunnistaminen kuvasta tai oikeasta elämästä. Et mun mielestä tämä on niin kuin aika selkeä, yksinkertainen määritelmä, jos niin kuin hyväksyt tai olet samaa mieltä tämän kanssa tai tarvitaanko lisää määrittelyä, mutta mun mielestä tämä niin kuin toimii ihan kivasti. Eli tekoäly on teknologia, joka käyttää jotakin ihmisten tällaisia edistyneempiä ominaisuuksia tai osaa niitä hyödyntää. Joo, tai siis joo, että siis tekoäly, siis että se on niin kuin älyä tavallaan, joka on laitteessa. Ja mitä äly on? Se on, eikö se ole niin kuin jotakin niin kuin taitojen käyttämistä? Ja ihmisillähän on monenlaisia taitoja, niin voisi ajatella, että myös laitteellakin on tavallaan taitoja, joita se pystyy hyvin monimutkaisen ohjelmointinsa ansiosta käyttämään meidän iloksi tai vähemmän iloksi.